ollaan täällä Viivin mökillä ja tarkoituksena on taas laittaa ykkösellä sisään. Kyllä, ja tällä kertaa meillä on vieraana Hanno Möttölä. Tervetuloa. Kiitoksia. Jokainen on tuonut mukanaan tempun tai tempun. Ja tempun. Nämä on niin helppoja juttuja, että tuskin näitä nyt tempuksi voi sanoa, mutta lähdetään katselemaan. Mä voin esitellä mun ekana. Joo. Laitetaan ykkösellä sisään. Eli tää on tämmönen juttu, mitä mä usein, kun mä haluan rentoutua ja vähän tyhjentää päätä, niin mä ajatuksissa, niin mä nyt on pahoillani, että mä sanon temppu, koska tää nyt ei ole varsinaisesti temppu. Tää on ihan niinku arkipäiväinen juttu, mutta tästä mä kävelen tonne, päästä heittää ekan pallon tohon ja toka pingispallo maan kautta tähän pussiin ja kolmas maan kautta tähän pussiin. Sitten kevoileipä. Ei tarvitse selän takaa vai? Ei, mä oon pahoillani. Tää on helppo. Mä oon tosi pahoillani. Täytyy kyllä sanoa, että nyt kun mä näin tän, niin mua vähän hävettää ihan, kun toi mun on vielä helpompi. Onko? Oh. No mua hävettää tää. Mennään katsomaan, mikä se sulla on. Mennään katsomaan. No. Noni, kun mikäänhän ei ole niin ärsyttävää kuin se, että oot vessassa ja vessapaperi on loppu. Joo. Niin varastot pitää olla aina täynnä. Noni. Joo. Ja koska me ei haluta tuhlata siihen liikaa energiaa, niin se on helppoa, kun tuut vaan tähän ja heität ykkösel tonne riviin. Tätäkään et vedä kuinkaan selän takaa. Ei tarvitse, kun tää on siis niin helppo. Niin. Joo, tää on tosi helppo. Niin. No kyllä mä nyt ymmärrän, miksi sua hävetti. Tää on tosi helppo. Niin munkin mielestä. Erittäin arkin. Niin. Hei, mennään katsomaan. Mullakin sellainen, että ihan ok, mutta on se kyllä aika sama luokka. Tosi yhtä helppo. No. Okei, mennään katsomaan. On tää helppo. No niin, katsomme tästä keittiön pöydän äärestä ja hommia koneella ja katselee vähän pelinauhan muuta. Niin tää on stressipallo. Tästä sitten kun alkaa olla fiilis hyvä, niin mä tuon tuon palloteline ja laitan sen pallon siihen. Niin. Siis tänne? Just kato mahtuu siihen niin. Onpa näppärä. Joo. Maan kautta. Joo, totta kai. Mitä varten nää on? No pingispalloja varten. Niin. Joo. Mut tää on helppo. On. Mut hei, eiköhän lähetä räppäisen ykkösellä sisään. Mennään. No. Yes. Viivi, laitat saunan päälle. Tää on kohta hoidettu. Niin. No me alas, metsä ylös. Kato, yks puu. Helppo. Tää kuuluu tänne. Onko sauna lämmin? Paperihommat tehty. Siinä. Noniin, aika helppoja oli. Oli kyllä, joo. Hyvä iltapäivä. Menikö ykkösellä? No meni se vielä heitolla pari toistolla. Niin. No, ei mennyt ihan ykkösellä. Eikä mennyt kyllä kakkosellakaan. Ei mennyt ihan. Eikä mennyt kyllä kolmosellakaan. Niin ei. Valmis. Sinne. Toi nyt ei mene. Tämä on tämmöistä kärsivällisyyttä vaativaa hommaa. Hoho, joo. No se pitäisi nyt saada, mutta se pitää olla silleen, että laitas tuot. On ruu. Ei mene saatana se eka ja nyt rupeaa huvittaa tää. Voi helvetti. Se on vaan ylimielisyyttä. Ei tarttuna, tää ei voi olla totta. Miten mä saan noin kaksi pompun kautta sitä ekaimme? Noin. Vois olla jo. Aika helppo. Askalla on sanotaanko tunneisiin tuolla. Täällä on liikkeessä koko, ettei saa pysähtyä, niin se on se, mikä tekee siitä niinku... Nyt meni vika, mutta ei mennyt keskimmäinen. Mutta tämä lattian ominaisuudet, mä sanoin, että se ei kyllä anna sille, että sä oppisit jotain, koska...
siis askelen ongelmia saattoi tää eka heitto sisään. Niinkö? Kolme senttiä enempää, niin tässä oltaan siellä taaksessa kohti kotiin. Tää kuuluu tänne. Monta se palvelu on? Onko sauna lämmin? 20. Otetaanko tulokset? Joo. Okei. Okay. Emeli Ykösellä vaan 3, 2, 1, 7, 4, 6. Mitä? 7, 2, 6! Mitä? Paljon sulla oli? Mestaruus, 7, 4. Ja 7, 2, 6. Joo. Hanno on ainoa, joka sai kaikki. Mä olin rehellinen, yksi ei mennyt ollenkaan. Mä otin siitä 500 sako. Tennispallo oli 194. Mä olin 420. No. Monella sä sait pingiksi? 290. Wow, se on kova. Ai, mä en saanut sitä ollenkaan. Lähellä oli. Niin. Hei, mahtavaa. Kiitos vierailusta, Hanna Möttö. Aikaa kokea kotona.